Korpi ja kivinen tie, ja usein se käytävä liukaskin lie, jo lapsikin helposti langetaan pois. This little one, as his own child. Merciful God, please take as your own child our little Aaro, who has now been blessed with the sign of the cross. Give him your mercy, your help. Be with him always. Amen. No sit meillä on täällä kynttilä täällä pöydässä. Silloin kun Jeesus eli täällä sinun Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimi. Aamen. Kuivatteko yhdessä äitin kanssa? Kuivava. Hyvä. May God bless you now and forever. Amen. Aamu haasti mouhiareet. Karikas aamu mouhiareet saa kaikki. Joo. Siinähän se oli. Se päällä. Nyt sitten on päässyt siellä olen töissä. Masissa? Silmät kiinni. Me tuodaan täältä yllätys sulle. We don't have plates. Put up plates first then. 우와. 케이크. 이거 뭐야? 나도 먹자. Onko se autokakku? 와우. 노래 부를까? 이거 부를게 하고 엄마랑 같이 생일 축하 노래 부르자. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 로사의 생일 축하합니다. 핀란드어로도 할까? Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Rosa, paljon onnea vaan. Mikä se on? Muumin? Onko se muumineiti? Iskuneiti? Noin. Painetaan tuolta vielä. Rosalla ja lautasta vielä. Are you ready? I'm ready. 카메라 봐봐. 저기. Noin. 빨리빨리다. Rosan ensimmäinen juustokakku. 로사 맛있어? 맛있어? Äsken tuli semmoinen sota-ajalla ollut. Joka tulti sisään sellainen karmatra kummiset. Ei, mutta se tuli semmoinen Toimari aloitti kauan. Auta se jalka siihen. jalka tuohon jalka. Siitä ponnistu. Ponnistu siitä. Tällä jalalla. 머리는 미역줄기 같아요. 호이짜, 호이짜, 안녕. 헤헤헤헤헤헤.
Joo. Sitten alaspäin. Sitten 한 번 더 올라가 봐. säkki tuli jokin. 거기서 어떻게 잘 거야? 어떻게 잘 거야? 누워서? 작은 거 탈 거야? Moi Kiki alla, moi Otta, Issi, tää tulla. 맛있어? Ei 맛 없어? oissa. Mä oissa. Hiljainen. Meillä on kaunis tuuli alla. No pitäkää.